Tekee muutamassa osassa. Joo. Töhinä kuuluu. Pois. No, pois kaataan. Hei. Tästä letkuu, mutta vähän semmoinen, että se tuli. On kauan. Varokaa tuon letkuu tänne. Joo. Letku on nyt tiukalla, mä saan paljon. Kaatit nopeammin. Tässä pitäisi olla tyhjää. Täällä alkaa jo olla. Noin. Paksunee vaan. Ja hakkaa vaan halki. Se oli vaan iso pala. Näyttää tähän asti hyvältä. Onko näin? Eikö siinä ole viisi? Oh, se on se yksi vielä ihan kokonaan. Mä käännän sen näin päin.
vielä kiilottaa tosta ja jättää tämän muun matakseen. Näin pitää aina nousta sinne pyörittää. Nähdään tääs räksyttää. Kuka lyhentä tätä tolppaa näin saa? Tää tuntuu ihan normaalilta pyörittää. Ihan hyvin.